kaikille. Meikäläinen on Julleksi pelotteen alaviiva filmis. Me pelataan Minecraftia ja survivalia. Semmoisella versiolla kuin 1.9-Pre2 snapshotti. No mikä meidän maailman nimi on vaikka YouTube ei vaikka pelimaailma. Se on se pukse. Laitetaan siiriksi vaikka se. No ikinä pelannut tällä 1.9.2. Snapshotilla. Ja tässä on Bloomsassakin. Mikä bugi? Lagaa. Miksi tää lagaa? Mä oon kauasta. Noita tulee ehkä tänä päivänä 3 tai 2, koska mä tykkään pelata aika paljon. Mä tiedän, yksi ehkä saattaa täällä olla, saattaa tulla, mutta mä en ole ihan varma, koska mä tykkään pelata tosi paljon. Tai no viimeksi mä pelasin aina kauasta. No mä en saa craftaa mitään. Voitte jättää ehdotuksia, että mitä mä tekisin ja minkälaisen talon mä tekisin ja mitä mä tekisin talossa ja siis mitä mä tekisin talon sisällä ja silleen. Voitte jättää ehdotuksia, että teinkö mä jonkun hienon kerrostalon tai joku semmosen hienon talon tai jotain. Alaviiva skorpio, mutta sit on hyvä. Näin. Mä tykkään pelata tekstuureilla.
Mä laitan ehkä tekstuurilinkin. Itse asiassa ehkä voitais opettaa kuvausta. Ehkä lopetetaan kuvaus, mutta ei kerätty tähän paljon mitään. Näin ei toi aika. Toivottavasti tykkäsitte. Moi moi moi.